Jatkuva kanssa käyminen suomalaisten kanssa vaatii tulli mieheltä hyvää ja usein sujuvaa suomen kielen taitoa. Tilastotietojen mukaan rajan ylittävistä henkilöistä lähes 60% on ulkomaalaisia, joista suurin osa on juuri suomalaisia. Tästä syystä vuonna 2009 Karjalan tullin johdon päätöksestä tullimiehet käyvät perustasoa vastaavan suomen kielen kurssin 3 vuoden sisällä. Tullimiehen täytyy kertoa ja selittää ihan hyvin meidän tullimenettelyt, miten tullataan tavaraa ja mitä on henkilökohtaista tavaraa, miten rajan yli saa tuoda ja viedä henkilöautoja ynnä muuta sellaista. Siksi nämä kurssit, jotka järjestetään Petroskoen yliopistossa ja valtion yliopistossa tässä, nämä kurssit ovat ihan hyvä idea ja suomen kielen taito on tärkeä tullimiehelle. Kurssi koostuu 6-2 viikon sessiosta ja päättyy tenttiin. Ryhmässä on 10-15 tullimiestä Lytän, Suoperän ja Wärtsilän rajanylityspaikoilta. Heidän opiskelupäivä on aamu 9-5 yliopistossa, joka päättyy kotitehtävien tekemiseen hotellissa. Hehän ymmärtävät hyvin, kuinka tärkeää ja hyödyllistä on osata suomen kieltä työssään. Minä olen opiskelijan suomen kieli, koska minä pidän suomen kielestä. Ja minä voin auttaa suomalaisia. Minä voisin puhua suomalaisten kanssa. Se on hyödyllistä työtä varten. 2 viikon sisällä heille annetaan hyvin paljon materiaalia, jota kehitettiin alun perin Karjalan pedagogisessa akatemiassa ja nyt valtion yliopistossa. Opettajat korostavat tullimiesten olevan ahkeria opiskelijoita ja toivovat, että heidän yliopiston opiskelijatkin olisivat yhtä hyviä. Hyvin laajaa. Voisin sanoa, sanastoa käsitellään silloin, kun ihmiset haluaisivat tietysti osata kertoa sekä itsestään että omasta perheestään ja niin poispäin. Mutta kuitenkin me hyvin paljon annetaan aikaa sitä varten, että toista ja oppia ammatillista sanastoa. Palattuaan työpaikoilleen tullimiehet aikovat heti käyttää opittua materiaalia, että kansainvälinen kanssakäyminen olisi yhä selkeämpää ja mukavampaa. Julie Petunova, Roman Savic, viestit Karjala Petroskuista.